No niin, tervepä terve taas kaikille. Se olisi täällä taas jäädä taas uuden videon parissa. Joo, ja farmia jälleen taas pitkän pitkästä aikaa. Kyllä, ja vielä puheen kanssa. Ja mä nyt itteni yritin saada vähän motiin. Ei Ctrl H, ku Alt H. Yritin saada itteni vähän motiin motivoituneeksi tää pelin kanssa, että ihan vaan sen takia, kun porukka on yllättävän paljon kysellyt tämänkin näitäkin, että tuloks näitä. Tai no ainakin yhtä aikaa kyselin, mä nyt onko siitä nyt taas heti ihan lähiaikoina kyselty, mut kumminkin. Et oikein videona niinku FS. No niin, olisin viimeksi taittu kysellä siitä viime striimissä itse asiassa. Et koska tulee FS videona. Jos mä oikein muistan. Tosi joo. Mä häirittää välillä toi, ettei mä... Et jos toi mappi on tuolla vasemmassa laonurkassa, mutta sitten välillä taas häirittää sekin, että jos se on pois sieltä. No, yritetään olla mukana sen asian suhteen. Tosin laaja kangas. Mulla on kultivaattori peräs. Mitä siitä voi seurata muuten kuin romua, eiku? Häh? No joo. Tosin rupes pikkuhiljaa vähän se niin sanotusti tylsistyttää tää peli, kun tätä on kaas tullut niin monet tunnet väivattua, niin ja kun ei oikein oo tullut mitään hirveän mahtavia mappeja ja muuta kuin nyt ehkä tämä on niinku se paras, mitä on nyt tullut, ja tää on kyllä ihan hyvä silloin, mutta en mä tiedä. Olikohan tää oikea risteys edes? Tää niinku liittymä. Mä en muista. Siitä on niin paljon aikaa, kun mä oon viimeksi pelannut tätä peliä sillä oikein kunnolla, että en mä enää muista näitä. No. Eiköhän se tästä palaudu mielehän, kun pikkasen aika ajelut. Hetkinen. Varmaan oikealle päin, kun siellä on isompi tie. Olisiko toi ollut... Joo, toi olisi ollut vaan tämmönen oikoreitti. Tää näköjään jonkun verran trappaa kuvaa tässä FPS, mutta ei anneta sen haitaa. Toivon mukaan. Vaikka koneeskin pitäis kyllä tehot riittää. Että ihan mikä tehottomin purkki mullakaan oo, mutta se on kun tää on F-ssä, niin siitä syystä tää vähän lakaa. Kun tää ei oo mitenkään ihan se the best peli niinku koodauksen osalta, niin se saa tän välillä pikkasen lakittaa, mutta mitäs pienestä? Jos tykkää sienestä. Ei kun mitä se meni. Ajaks mä nyt taas niinku ohita sit liittyvästi? Mitä mä katsoin, että olisi ehkä pidä kääntä. Ei kyllä yhtään ihmetä tässä. Mistä on kattoo tuonne pääsöön? Mä en täältä nyt, ei ainakaan pääse. Tosi se yksi Aurosvideokin tuli ja mun oli tarkoitus kuvata koko prosessi. Kamerasta loppuu akku. Se yksi GTA-video, niin se koska YouTube on vähän mitä on. Niin se on lukoo GTS vielä kaiken lisäksi, että niinku ei pitäisi tulla mitään copyright-ongelmia ja tällai niinku niiden musiikkia ja tällai. No, YouTube sitten päättää, että tässä ei ole copyrightit kunnossa näissä musiikeissa, niin ei tätä videota voi käyttää. En ymmärrä.
Joko YouTube tai Rockstar, kun saattaa veikkaa kyllä enemmän YouTubea. Koska musta tuntuu, että jos pelimusiikkiin laitetaan, että niinku copyrightit on ihan sallittu, tai niinku, että käyttö on sallittu ja tällainen, niin kyllä se silloin pitäisi olla sallittua. Onkohan mulla mikkikään päällä? Ei tarvinnut aloittaa alusta tai saarna. What? Tuolla ei oo mitään missäkään mä en tiedä mikä päältä on, näistä on kynnetty ja mikä ei. En mä tiedä. Täällä niinku on tää NSP base. Joskus ne noin tummemman väriset sitten ne joo, no noin tummemman väriset ne pellot, mikä on kynnetty ja vaaleammat on ne mitä ei oo kynnetty tässä alussa. Lähdetään tosta vaikka vasenta puolta ensin kiertämään, hei lähdetään sen jälkeen tuolta toista puolta. Eikä niinku tänne lähdetään ensimmäisenä. Rupes tosi tuntumahan siltä, että nyt on kyllä pakko saada pikkuhiljaa FS-säkin tupen puolelle, kun niin, siitä on vaan aikaa, kun tätä on viimeksi kuvattu. Kyllähän mä tossa yksi päivä striimasin tätä sillai. Mutta ei ne. Se on kumminkin aina vähän eri, onko se striimi tai vai video, että tosin mä itse kyllä tykkään enemmän striimata tätä peliä, kun siis saa sitä vastaukset suoraan katsojilta. Et kun mä kuvaan tällai, niin tää on siinä mielessä aika hankala, kun niin. Mä en saa mitään. Mun pitää aina odottaa niin kauan, että video on tupeessa, niin kun mä saan vastaukset kysymyksiin, joka kyllä niinku porukka tajuaa pointin, mitä mä ajan takaa. Aha. Pelannut ilmeisesti GTA liikaa. Väärät napit meinaan. Käytös. Eiku. Tästäkö muuten voi saada vähän. No joo. Ei mennä siihen sen enempää. Avataan toi takalasi, niin näkyy pihalle vähän paremmin. Tosi joo, mä ajattelin, että mä koitan nyt kuvaa tällä Frapsilla edes yhden video tähän väliin, että ja tosiaan raktorina meillä on Valtra tällä kertaa. Niin kuin varmaan tosta aika moni on jo kumminkin video aikana nähnyt. Tämmönen valakoone vai harmaa, kumpi tää nyt onko? Jos tää on harmaa, niin tää on aika vaalia harmaa, niin tää samanen raktori itse asiassa on ollut käytössä, kun on laitettu paskaa. Ja mä oon saattanut tämän kysymyksen kysyä miljoona kertaa. Mutta mitä näillä videoilla pitäisi tehdä? Koska mulla ei ole pienintäkään ideaa siihen liittyen, mitä näillä pitäisi tehdä. Tosin mä yritän sillä, että mä striimaan jonkun verta, kuvaa jonkun verta. Ja aina vähän, että niinku mä en kuvaa tai striima. Tai niinku, jos mä kuvaankin, niin en aina yhtä tiettyä peliä. Tosin nyt on kyllä tullut tätä GTA tai aika sairaasti kuvattua tuohon tuossa yhdessä välissä, mutta en muista olla pahalla sitä. Että nenä on ihan tukos. Painetaan kaasua, ei. Ja ei tää hirveän paljon kovempaa mekkoa.
No joo, ei se haittaa, jos tonne pikkasen... Nyt ei kyllä onnistu tää homma taas yhtään. Niin jos tonne pikkasen jää, kun se lähtee seuraavalla kierroksella heti pois, että... Seuraava kerran, kun pyörähtää tätä pellon ympäri, niin... Tosi se Aurosvidankin, minkä mä kuvasin, niin se piti tulla oikeasti aika paljon ennemmin jo mitä se tuli, mutta... No, kaikki nyt ei aina mene vaan putkeen ja tehdään välillä tästä täältä ulkoa näitä systeemeitä. Voitaisiin itse asiassa seuraavaksi tulla jonkun muun laitteen kautta nähdä riehumaan. Pitäisikö yrittää saada puintirasessiin asti tehtyä nämä kaikki, että jos vaikka nyt... Ja siinä on joku ongelma taas kohta, että kultivaattori ei haittaako tuo mitään. Niin mä mietin, että jos... Yritetään sillä lailla, että saataisiin tämä edes vähintään sillä mallille tässä videolla, että pitäisi olla puimaho. Pitäisiköhän mun hankkia 3-6 metrinä kylvin kone. Musta tuntuu, että 3 metrinä voisi olla paree tämmöisellä koneella. Aha. Käsijarru pitikin jo heittää päälle. Onko mulla ollut porukalla mitään ideata? Kun mä mietin, että mä voisin ruveta kuvailemaan vähän muutakin kuin pelkästään FS ja GTA. Niin onko kellään mitään ideata siihen liittyen? Kun mä haluaisin yrittää tehdä vähän muutakin sisältöä YouTubeen kuin pelkästään FS tai GTA. Tai sitten just jotakin tommosta... Mitä ne noin jo? Noin muut videot ollu. Mä mietin, että Constructioni ehkä voisi kuvata jossain vaiheessa. Rupes piippaa korvassa. Tää ei oo kivaa. Tosin muuten semmonenkin juttu, että mä sain nyt ton Raiden boxin. Tai mikä se nyt on. Niin nyt toi downloadi pikkasen heikkeli. Mutta uppi melkein kaksinkertaistuu. Et mä mietin, että mä voisin tehdä tässä semmosen NS-testipätkä, että kauanko mennään tonne 80p laadulla uppia. Jos se ei oo ihan mahdottoman pitkä aika. Eli mä nyt tarkoitan, että tyyli joku puolen tunnin video, että esim. Mitä ylittää tuntia hirveän. Tai semmosessa ainakaan tuntia kauempaa menis. Niin mä voisin ruveta tonne 80p video laadulla uppimahan nää joka ikisen videon tästä lähtien. Mihinkä mä en niinku saa määriteltyä kuvanlaadu.
Tosi mä olisin nytkin voinut striimata kyllä joo YouTubeen, mutta en mä jaksa ruveta striimaamahan nyt. Kun se striimaaminen kumminkin aina vie sen oman aikansa kanssa. Heitäis tonne kulmahan tää. No, se olisi hyvä. Noin. Sitten. Pitää hankkia kylvokone. Elikkä mitä me käydään tähän kylvokoneen, niin katsotaan täältä modi kylvokoneesta. Toi on perseestä, noi on perseestä. Tota mä en oo testannut ja toi on ihan ok silloin. Mä olin vähän kahden vaiheella, että otetaanko hinattava vai toi toinen. Otetaan hinattava. Mä meinaan ite tykkää paljon enemmän näistä hinattavista malleista. Aha. Käydähän katta kukkapuskat, että... En mä tiedä. Nyt painetaan haniikka pahoja haetaan kaupalle, haetaan kylvökone ja tullaan takaisin ja käydään kylvää tai pelto ja sitten vähän nopeutetaan tähän aikaa ja haetaan puimyriä jotakin. Ja se puimuri voitaisiin itse asiassa hakea lavetilla. Aha. Mennään vähän vastaantuneetkin kaistalla. No, ei se haittaa. Joo. Niin me ruvetaan pikkuhiljaa olemaan kaupalla astikin, jep. Niin saa tästä vaan vasemmalle. 30 alue päähän vasemmalle ja perillä olla. Eli tästä näin vasemmalle. Tosin mä ostin muutaman kultivaattorit, mä testaan sit mikä niissä on paras, mutta... ja vähän testit vaiheeseen, niin tota... Mä en veristä tolla. Toki tolla leveimmällä olisi saanut nopeimpaa noin, mutta... niin mä tiedä, tarviiks aina olla se levein.
Joo, mutta pissaisi tuolta toi automaattikaasu päälle, koska... Olisiko syyt? Jaha. Just näin. Eihän sikään olla puhelimeltä säännöt päällä kun kuvaa, mutta... No joo. Just siihen puuhun mun pitikin ajaa. Tää on ongelma tässä pelissä, että tässä raktorissa ei ole minkään sorttista pitoa. Mä en painanut tietääkseni tosta napista. Mietin, että Parle voisi olla ihan hyvä vaihto. Vaihtoehto. Noi. Oho, meni jo vähän pitkäksi. Joku tietää siellä mistä, että saa siemeniä. Tuo voisi olla hyvin sen näköinen lato. Ei oo. Kukaan. Entäs sitten kun tästä ei tähän suoraan. Mitä täällä tulee vastaan? Voisi ehkä pitää vähän käydä kiertelemässä näitä paikkoja ennen kuin aloitti rekordaamis. Vasemmalle. Täälläkään ei vissiin oo. Joo, ei. Onks se tuolla rakennuksessa? Ei nö. Onks se omas kummas nois?
No joo, varmaan joo, ajankin siihen kauhean. Nyt kyllä lähti ja kovaa. Tuolla ei oo mitään semmoista. Täällä on vaan toi talo. Mitäs täällä on? Postilaatikko ja reitti tielle. Täällä on peltomaata. Onks täällä mitään hirveän tärkeet? Ruvetaan sitten vähän sen miettimään. Jos multa asee nopeareaktori, se JCP. No tää tommonen. Ajan default colorin. Ja sitten otetaan sinne perähän täältä. Missä se nyt on? Just näin. Tippers. Tossa. Default colorina sekin. No. Just sama kuin joo, sama. Hätävilikku. Onko se olisi mitään muuta kivaa? Mun mielestä kattavalla tässä oli. Jop. Kattoikkuna pitää, kattoluukku pitää aina olla auki. Hetkinen, oikos tässä? Joo. Joo, en mä viitti tohon mitä bodytypeä laittaa. Nyt. Tää on ihan vääntä vähän ajokki silloin. Heitäis vielä valot tosta päälle ja heitä vielä pitkä kaiken lisäksi ja sitten katsotaan vasemmalle ei tuu ketään, joten nyt voidaan painaa kaasua. Joo.
Tosin näppäliään saattaa olla hiukan kovalla, mutta mulla kyllä pitäisi olla mikin kiinni sillä että ne pitäisi kuulua. Ehkä kenties, en mä tiedä. Toivotaan parasta pelätään pahinta, eikö se sillä mene? Tuossa oli vasemmalla joku mökki. Meillä ei ole matka sinne vaan. Tästä vielä vähän eteenpäin. Tosi, jos joku ihmettelee, että mitä mä oon tekees, niin mä käyn heittää tonne kärryhyn, kun toi on semmonen NS-siem... Tai no, mitä nimeltä tätä pitäisi kutsua? Joku tämmönen siemenkärrytyyppinen täyttökärry, joku. Niin tota mä sinne hankin tällä hetkellä systeemeitä. Mitäs? Mitä ne on? Siemeniä? Niin. Niin. Vähän pitää päästä kaasulta, ettei ihan saman tien oo ojas. Tää kumminkin kulkoo 80, joka on ihan hyvin mun mielestä. Tällä on hyvä justi tämmöstä puuhaa tehdä, jos ei nyt tarvittavaa. Justi joku tämmönen, että pitää jotakin täyttökärryä siirrellä, niin tämmösen tää on ihan vääntävä peli. Noin. Sitten. Vasemmalle jyrkkä käännös, noin nyt kovin jyrkkä, mut kumminkin. Ei vissi jota rankaisia kärryt. Painettiin pakki päälle. Ja sitten perutetaan vaan sinne niin toi kärryn perä. Parleyta me tarvittiin muistaakseni. Mä en tiedä, mä saattaisin saada näihin jälkikommentarunkin tehtyä näihin videoihin. Mut musta tuntuu, että se ehkä on parempi, kun mä teen ne tässä näin vaan. Tosin mä mietin, että mä ehkä niihin GTA-V-videoihin voisi tehdä tosi jälkikommentarilla asioita. Mikä ettei? Tällä melkein jopa pystyy kääntymään noin pienesti. Tai just se, jos riittää tilaa kääntyä. Ei se sikää kuvaa videota kuin yskyttää tai jotakin tämmöstä. Kun nuhaa. Ei haittaa. Antaa mennä vaan. Ei tippa tapa. Ämpäriin ei huku. Ja tosin, en tiedä mistä tuli mieleen. Nyt se saa päähän. Joo. Aletaan sajelemahan tänne talolle päin ja testa tähän toimii, kun tää, jos ei tää toimi, niin mä oon hyvin vihaan. No mutta just se rupesi nyt miettimään, että pitäisikö tossa sittenkin olla edeskin levikepyörä tossa.
Valdras, kun se lähdetään kylvämään. En mä tiedä, niin pieni kylvökone, ettei varmaan tarvita. Pitääks tää olla just siis takaa päin? En mä tiedä. Tässä on semmoistakin koko kokoista, että hypätään tänne koppiin. No koidaan sehän. Paitsi että saako tässä näkin on hoidettua tota... Jos se heitää tohon noin, niin musta tuntuu, että se voi tässä sitä saada täytettyä tää kylvökone. Jahas. Nämä meni pari pyörit vähän tuon läpi, tämä oli ensin tapa. Vai tappu, en mä tiedä. Tää nyt värki jostain syystä. Mä oon perseen reikä. Eiku jaa. Niin. Joo. Ja nyt tänne painetaan härrää. Eikö? Fuck. Jos mennään tosta. Tai miksi se nytte? Ei. Outoa. Onks toi eräs kohdallansa? En mä tiedä. No musta tuntuu, että tää kyllä hyvä kertaa taisi jäädäkin tähän sitten tältä osaa, että jos joku tietää, miten toi toimii, niin laittakaa kommenttia, mä sitten testaan sitä. Mutta eiköhän me nähdä sitten ensi videon parissa taas seuraavaksi. Että se olisi tältä erää sitten. Moro moro. Missä tätä?